Oppitunti 1. Merkitykselliset matkamuistot. Mikä on kysymys, jonka esität oppiaksesi jonkun merkityksellisimmästä matkamuistosta? Kysyn usein, mikä matka muutti näkökulmaasi elämään? Se on oivaltava kysymys. Miten ihmiset tyypillisesti reagoivat? Monet jakavat tarinoita paikoista, jotka opettivat heille arvokkaita oppitunteja. Entä sinä? Onko sinulla ollut matka, joka muutti sinut? Kyllä, vierailu pienessä kylässä avasi silmäni erilaisille kulttuureille. Kuulostaa rikastuttavalta. Mitä opit siellä? Opin yksinkertaisuuden ja yhteisöllisyyden merkityksen. Ne ovat merkittäviä oppitunteja. Matkustaminen voi todella laajentaa mieltämme. Oppitunti 2. Digitaalisten häiriötekijöiden hallinta. Mikä on pieni tapa, joka auttaa sinua hallitsemaan digitaalisia häiriötekijöitä? Asetin tietyt ajat puhelimen tarkistamiseksi. Tämä pitää minut keskittyneenä. Tämä on fiksu lähestymistapa. Miten se muuttaa päivääsi? Se vähentää keskeytyksiä ja lisää tuottavuuttani. Ymmärrän. Rajoitan myös sosiaalisen median käyttöä työaikana. Se on hyödyllistä. Sosiaalinen media voi olla hyvin häiritsevää. Olen samaa mieltä. Onko sinulla muita strategioita? Sammutan ilmoitukset ei-välttämättömistä sovelluksista. Kuulostaa tehokkaalta. Häiriötekijöiden hallinta on avainasemassa nykymaailmassa. Oppitunti 3. Parhaiden muistojen paikat. Mikä on paikka, jossa tuntuu olevan parhaat muistosi? Isoäitini puutarhassa on minulle monia arvokkaita muistoja. Kuulostaa kauniilta. Mikä tekee siitä niin erikoisen? Siellä vietin monia iloisia iltapäiviä pelaamalla ja oppimalla. Puutarhat voivat tarjota mukavuutta ja iloa. Opettiko hän sinulle mitään siellä? Kyllä, hän opetti minulle kasveja ja kärsivällisyyttä. Ne ovat tärkeitä elämän oppitunteja. Vieläkö vierailet tuossa paikassa? Kyllä, käyn aina kun pystyn. Se tuo minulle rauhaa. Ymmärrän, kuinka paikka voi pitää arvokkaimpia hetkemme. Oppitunti 4. Unelmien tukeminen. Mikä on pieni tapa tukea jonkun unelmaa? Haluan kuunnella heidän ajatuksiaan ja tarjota rohkaisua. Se on hieno lähestymistapa. Miten se auttaa heitä? Se osoittaa heille, että joku uskoo heidän tavoitteisiinsa. Kannustaminen voi olla erittäin voimakasta. Mitä muuta teet? Jaan resursseja, jotka voivat auttaa heitä saavuttamaan unelmansa. Tietojen ja työkalujen jakaminen on erittäin antelias. Kyllä, se voi auttaa muuttamaan unelmat todellisuudeksi. Toistensa tukeminen on välttämätöntä kasvun ja menestyksen kannalta. Oppitunti 5. Neuvoja nuoremmalle itselle. Mikä on kysymys, jonka kysyt oppiaksesi, mitä neuvoja joku antaisi nuoremmalle itselleen? Kysyn yleensä, mitä sanoisit nuoremmalle itsellesi, jos voisit? Se on syvä kysymys. Miksi se on mielestäsi arvokasta? Se paljastaa tärkeitä elämän oppitunteja ja katumuksia. Oletko kysynyt tätä kysymystä aiemmin?
Kyllä, opin, että monet ihmiset toivovat ottavansa enemmän riskejä. Riskien ottaminen voi johtaa kasvuun ja mahdollisuuksiin. Nimenomaan. Muiden kannustaminen noudattamaan vaistojaan on elintärkeää. Olen samaa mieltä. Aiemmista kokemuksista oppiminen muokkaa tulevia päätöksiämme. Oppitunti 6. Lopeta viikko hyvin. Mikä on pieni tapa, joka auttaa sinua lopettamaan viikon hyvin? Haluan miettiä saavutuksiani joka perjantai. Kuulostaa tuottavalta. Miltä sinusta tuntuu? Se antaa minulle sulkeutumisen ja saavutuksen tunteen. Mielestäni se on viisasta. Suunnittelen usein tulevaa viikkoa. Suunnittelu auttaa asettamaan selkeät aikomukset tulevalle. Ehdottomasti, se tuo selkeyttä ja keskittymistä. Viikon päättäminen valmistelee meitä positiivisesti uusiin haasteisiin. Kyllä, pienet tavat voivat luoda vahvan perustan menestykselle. Oppitunti 7. Elämänmuutosten suunnittelu. Mikä on paikka, johon menet, kun haluat suunnitella suuria elämänmuutoksia? Käyn usein rannalla. Aaltojen ääni rauhoittaa mieltäni. Kuulostaa täydelliseltä. Mitä teet siellä? Istun hiekalla ja mietin ajatuksiani. Luonto voi olla erittäin inspiroiva päätöksenteossa. Nimenomaan. Kirjoitan myös ideani siellä ollessani. Kirjoittaminen auttaa selventämään ajatuksiasi. Löydätkö yhteyksiä? Kyllä, meren lähellä oleminen tuo selkeyttä ja keskittymistä. Ymmärrän, miten se voisi auttaa suunnittelussa. Oppitunti 8. Aikaa tärkeille asioille. Mikä on pieni tapa varata aikaa asioille, joilla on eniten merkitystä? Ajoitan viikollani aikaa harrastuksille, joita rakastan. Kuulostaa tehokkaalta. Mitä harrastuksia priorisoit? Nautin maalaamisesta ja lukemisesta. Ne tuovat minulle iloa ja rentoutumista. Ne ovat hienoja valintoja. Varasin viikonloput perheelle ja ystäville. Ajan viettäminen rakkaiden kanssa on välttämätöntä. Se vahvistaa siteitämme. Kyllä, ja ajan antaminen itsellemme on yhtä tärkeää. Nimenomaan. Henkilökohtaisten etujen ja suhteiden tasapainottaminen pitää meidät onnellisina. Kyse on ajan luomisesta prioriteeteillemme. Oppitunti 9. Oppiminen suosikkiravintoloista. Mikä on kysymys, jonka kysyt oppiaksesi jonkun suosikkipaikallisesta ravintolasta? Kysyn yleensä, mitä ruokaa suosittelet siellä? Se on hieno kysymys. Se voi johtaa herkullisiin löytöihin. Joo, ruokamieltymykset paljastavat paljon henkilöstä. Oletko löytänyt piilotettuja helmiä tällä tavalla? Löysin pienen sushi-paikan, jossa tarjoillaan parhaita sämpylöitä. Kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan kokeilla uusia ruokia. Ruokakokemukset voivat luoda pysyviä muistoja. Nimenomaan. Aterioiden jakaminen vahvistaa yhteyksiä. Oppitunti 10. Pysyminen motivoituneena hitaina päivinä. Mikä on pieni tapa, joka auttaa sinua pysymään motivoituneena hitaina päivinä? Laitan lyhyen luettelon tehtävistä, jotka voin suorittaa.
Tämä on fiksu lähestymistapa. Miten valitset nämä tehtävät? Keskityn yksinkertaisiin, nopeisiin tehtäviin, jotka antavat minulle saavutuksen tunteen. Kuulostaa motivoivalta. Tykkään kuunnella pirteää musiikkia. Musiikki voi ehdottomasti nostaa mielialaa. Mitä sinä kuuntelet? Nautin popista ja motivoivista podcasteista. Ne voivat olla erittäin inspiroivia. Pienet tavat pitävät energiamme korkealla. Todellakin. Aktiivisena pysyminen auttaa meitä voittamaan hitaat hetket. Oppitunti 11. Henkilökohtainen retriitti. Mikä on paikka, joka tuntuu sinulle henkilökohtaiselta pakopaikalta? Löydän rauhan pienestä järvestä, lähellä kotiani. Kuulostaa rauhoittavalta. Mitä nautit siellä tekemisestä? Tykkään lukea tai vain istua ja pohtia veden äärellä. Luonto voi olla niin rauhoittava. Tunnen samoin vuorilla. Vuoret tarjoavat vapauden ja kauneuden tunteen. Kyllä, ulkona oleminen auttaa puhdistamaan mielen. Se on välttämätöntä mielenterveydellemme. Henkilökohtaisten retriittien löytäminen antaa meille mahdollisuuden ladata. Oppitunti 12. Sijoittaminen suhteisiin ilman rahaa. Mikä on pieni tapa sijoittaa suhteeseen kuluttamatta rahaa? Otan aikaa kuunnella ja tarjota tukea. Se on mielekästä. Kuunteleminen osoittaa, että välität. Joo, se rakentaa luottamusta ja vahvistaa sidettä. Jaan usein henkilökohtaisia tarinoita syvempien yhteyksien luomiseksi. Kokemusten jakaminen voi olla erittäin voimakasta. Mitä muuta teet? Kirjoitan käsinkirjoitettuja muistiinpanoja ilmaistakseni arvostusta. Ihana idea. Pienillä eleillä voi olla suuri vaikutus. Ehdottomasti. Suhteisiin sijoittamisessa on kyse huomaavaisuudesta. Oppitunti 13. Historiallisten hahmojen ihaileminen. Mikä on kysymys, jonka kysyt oppiaksesi, mitä henkilöä historiassa joku ihailee? Kysyn usein, kuka inspiroi sinua eniten historiasta? Se on syvällinen kysymys. Miksi se on mielestäsi tärkeää? Se paljastaa arvot ja toiveet. Ihmiset ihailevat usein johtajia tai ajattelijoita. Kyllä! Ketä sinä ihailet? Ihailen Marie Curietä, hänen ura-aurtavasta tieteellisestä työstään. Hän on inspiroiva hahmo. Ihailen Martin Luther King Jr. Hänen näkemyksensä tasa-arvosta oli merkittävä. Inspiraation löytäminen toisista voi motivoida meitä saavuttamaan suuria asioita. Oppitunti 14. Menestyksen näkökulma. Mikä on pieni tapa, joka auttaa sinua pitämään näkökulman menestykseen? Mietin saavutuksiani joka kuukausi. Se on arvokas käytäntö. Miten se auttaa sinua? Se muistuttaa minua siitä, kuinka pitkälle olen päässyt ja mitä haluan parantaa. Heijastus on avainasemassa. Minäkin tykkään juhlia pieniä voittoja. Pienten onnistumisten juhliminen pitää motivaation korkealla. Kyllä, se luo positiivista vahvistusta ponnisteluillemme. Nimenomaan. Näkökulman ylläpitäminen on välttämätöntä pitkän aikavälin menestyksen kannalta.
Olen täysin samaa mieltä. Se auttaa meitä selviytymään haasteista ja pysymään keskittyneinä. Oppitunti 15. Vuodenaikojen kokeminen uudelleen. Mikä on paikka, jonka haluaisit kokea uudelleen eri vuoden aikana? Haluaisin vierailla vuorilla syksyllä. Värien on oltava upeita. Kuulostaa kauniilta. Olen käynyt siellä vasta kesällä. Kesä on ihana, mutta syksy tuo lämpimämpiä värejä. Lehdet ovat henkeä salpaavia. Voin kuvitella. Raikas ilma ja putoavat lehdet olisivat virkistäviä. Kyllä, se tarjoaa toisenlaista kauneutta. Oletko käynyt siellä talvella? Ei, en ole. Lumen kanssa on kuulemma aivan eri asia. Talven täytyy olla maaginen. Luminen maisema voi tuntua rauhalliselta. Haluan käydä vuorella talvella kokemaan sen. Oppitunti 16. Pienen edistyksen juhliminen. Mikä on pieni tapa juhlia pieniä edistymistekoja? Hemmottelen itseäni suosikkikahvillani, kun suoritan tehtävän. Se on suuri motivaatio. Mikä on suosikkikahvityyppisi? Nautin karamellilatteesta. Se tekee päivästäni aina paremman. Ymmärrän sen. Palkitsen itseni kirjalla, kun saavutan tavoitteen. Kirjat ovat ihania palkintoja. Millaisista kirjoista pidät? Pidän mysteeriromaaneista. He sallivat minun paeta toiseen maailmaan. Edistyksen juhliminen, olipa se kuinka pieni tahansa, on tärkeää. Kyllä, se lisää motivaatioamme jatkaa. Oppitunti 17. Selviytyminen muutoksesta. Mikä on kysymys, jonka kysyt oppiaksesi, kuinka joku selviytyy muutoksesta? Kysyn usein, kuinka yleensä sopeudut uusiin tilanteisiin? Se on harkittu kysymys. Se osoittaa aitoa kiinnostusta. Joo, se auttaa minua ymmärtämään heidän selviytymistrategioitaan. Onko sinulla samanlainen kysymys? Haluan kysyä, mitä teet tunteaksesi olosi maadoitetuksi siirtymien aikana? Maadoitetekniikat voivat olla erittäin hyödyllisiä. Entä sinä? Meditoin, kun kohtaan merkittäviä muutoksia. Se tuo minulle selkeyttä. Meditaatio on loistava tapa pysyä keskittyneenä ja rauhallisena. Kyllä, se auttaa minua omaksumaan muutoksen sen sijaan, että pelkäisin sitä. Oppitunti 18. Tunne myötätuntoisemmaksi. Mikä on pieni tapa, joka auttaa sinua tuntemaan itsesi myötätuntoisemmaksi? Harjoittelen aktiivista kuuntelua, kun joku puhuu. Se osoittaa, että välitän. Se on arvokas tapa. Kuunteleminen luo syvemmän yhteyden. Kyllä. Sen avulla voin ymmärtää heidän tunteitaan paremmin. Hymyilen muukalaisille. Pienet eleet voivat tehdä jonkun päivästä kirkkaamman. Se on ystävällinen käytäntö. Ystävällisyys voi levitä kulovalkean tavoin. Todellakin. Myötätunto edistää yhteisöllisyyttä. Se tekee. Jokainen pieni ystävällisyys merkitsee. Olen samaa mieltä. Yhdessä pienillä toimillamme voi olla suurempi vaikutus. Oppitunti 19. Ystävän lataaminen. Mikä on paikka,
johon ottaisit ystävän auttamaan heitä latautumaan. Vien heidät rauhalliselle rannalle. Aaltojen ääni on rauhoittava. Kuulostaa täydelliseltä. Luonto voi olla hyvin palauttava. Kyllä, ranta tarjoaa rauhaa ja mahdollisuuden pohtia. Olen samaa mieltä. Joskus pieni aika päässä voi tehdä ihmeitä. Onko sinulla suosikkiranta, jolla haluat käydä? Kyllä, rakastan eristäytynyttä rantaa, jossa on kirkasta vettä. Sen täytyy olla kaunista. Mitä nautit tekemisestä siellä? Nautin uimisesta ja rentoutumisesta auringossa. Oppitunti 20. Pysyminen yhteydessä tavoitteisiin. Mikä on pieni rituaali, jota pidät pysyäksesi yhteydessä tavoitteisiisi? Kirjoitan tavoitteeni ylös ja luen ne joka aamu. Se on hieno käytäntö. Miten se auttaa sinua? Niiden lukeminen pitää keskittymiseni terävänä ja motivaation korkealla. Näen sen. Tykkään visualisoida tavoitteitani meditaation aikana. Visualisointi voi olla tehokasta. Se auttaa ilmentämään sitä, mitä haluamme. Kyllä. Tunnen itseni vetovoimaisemmaksi, kun kuvittelen menestykseni. Rituaalit, olivatpa ne kuinka pieniä tahansa, voivat luoda vahvat yhteydet tavoitteisiimme. Olen samaa mieltä, ne auttavat meitä pysymään sitoutuneina ja inspiroituneina. Oppitunti 21. Merkitykselliset perheperinteet. Mikä on kysymys, jonka kysyt oppiaksesi jonkun suosikkiperheperinteestä? Kysyn yleensä, mikä perinne tuo perheesi yhteen? Se on harkittu kysymys. Miksi perinteet ovat mielestäsi tärkeitä? Perinteet luovat yhteenkuuluvuuden ja yhteyden tunteen perheenjäsenten kesken. Olen samaa mieltä. Heillä on muistoja, joita voidaan vaalia vuosia. Kyllä! Onko sinulla suosikkiperinne perheeltäsi? Meillä on perheillallinen joka sunnuntai. Se pitää meidät lähellä. Kuulostaa ihanalta. Aterioiden jakaminen voi vahvistaa suhteita. Nimenomaan! Joka viikko. Jaamme tarinoita ja naurua. Oppitunti 22. Pakolliset kokemukset. Mikä on paikka, jonka luulet kaikkien tulisi kokea kerran? Uskon, että kaikkien pitäisi käydä Grand Canyonissa. Miksi luulet niin? Näkymät ovat henkeä salpaavia ja nöyryyttäviä. Olen samaa mieltä. Luonto voi olla uskomattoman inspiroiva. Kyllä, se muistuttaa meitä pienestä paikastamme maailmassa. Oletko käynyt siellä? Kyllä, kävin viime kesänä. Se muutti elämää. Toivon, että pääsen jonain päivänä. Mistä nautit eniten? Oppitunti 23. Toivon laulut. Mikä on kappale, joka saa sinut aina tuntemaan itsesi toiveikkaaksi? Nautin What a Wonderful World. Se muistuttaa minua kauneudesta kaikkialla. Se on klassikko. Se maalaa ihanan kuvan maailmasta. Kyllä, melodia on rauhoittava ja kohottava. Se antaa minulle toivoa. Musiikilla on erityinen tapa koskettaa sydäntämme. Se voi muuttaa mielialaa välittömästi. Entä suosikkisi?
Pidän Here Comes the Sun erittäin rohkaisevana. Se symboloi uusia alkuja. Se on loistava valinta. Se muistuttaa meitä siitä, että haasteet menevät ohi. Toivo on välttämätöntä kestävyydelle vaikeina aikoina. Oppitunti 24. Aamut helpottuvat. Mikä on pieni muutos, joka teki aamuistasi vähemmän kiireisiä? Aloin valmistella asuja edellisenä iltana. Se auttaa minua säästämään aikaa. Tämä on tehokas strategia. Aamut voivat olla kaoottisia. Itse asiassa vaatteiden valitseminen etukäteen vähentää stressiä. Oletko huomannut muita muutoksia, jotka auttavat aamuasi? Pöydän myös aamupalapöydän edellisenä iltana. Se yksinkertaistaa rutiiniani. Kuulostaa hyvin järjestäytyneeltä. Aamurutiinit luovat positiivisen alun päivälle. Kyllä, he asettavat sävyn kaikelle seuraavalle. Rauhallinen aamu voi johtaa tuottavaan päivään. Oppitunti 25. Naurun jakaminen. Mikä on muisto, jonka jaat saadaksesi muut nauramaan? Kerron usein ajasta, jolloin kompastuin lavalla koulunäytelmän aikana. Sen on täytynyt olla aikamoinen kohtaus. Miten yleisö reagoi? He purskahtivat nauruun. Minäkin nauroin, vaikka olisin nolostunut. Se on huumorin kauneus. Se yhdistää meidät virheissämme. Nimenomaan. Hyvä nauru voi keventää mielialaa. Oletko jakanut tämän tarinan monta kertaa? Kyllä. Se ei koskaan unohda saada naurua ystäviltäni. Nauru luo upeita yhteyksiä ja muistoja. Oppitunti 26. Ei sanominen sulavasti. Mikä on tapa, jolla harjoittelet sanomista ei sulavasti? Käytän lempeää kieltä. Ilmaisen arvostusta ennen kuin kieltäydyn. Se on fiksu lähestymistapa. Se säilyttää suhteet. Kyllä, ihmiset ymmärtävät, että arvostan heidän pyyntöään, vaikka en voi auttaa. Oletko kohdannut haasteita, kun sanot ei? Joskus, mutta harjoittelu on helpottanut. Olen nyt luottavaisempi. Luottamus on avainasemassa rajojen asettamisessa. Ehdottomasti. Selkeä kieltäytyminen kunnioittaa molempia osapuolia. Rajojen asettaminen johtaa terveellisempiin suhteisiin. Oppitunti 27. Luovuuden vapauttaminen. Mikä on yksi asia, jonka teet tunteaksesi itsesi luovaksi viikon aikana? Yritän kirjata ajatuksiani joka ilta. Se herättää luovuuttani. Päiväkirjaaminen on hieno tekniikka. Kuinka se inspiroi sinua? Kirjoittaminen auttaa minua selventämään ajatuksiani. Se voi johtaa uusiin oivalluksiin. Oivallukset ovat tärkeitä luovuudelle. Oletko kirjoittanut mitään mielenkiintoista? Joo, kirjoitan usein unelmista tai kokemuksista, joita haluan tutkia. Kuulostaa inspiroivalta. Luovuus syntyy usein henkilökohtaisista kokemuksista. Olen täysin samaa mieltä. Päiväkirja avaa oven loputtomiin mahdollisuuksiin. Luovuuden omaksuminen parantaa jokapäiväistä elämäämme. Oppitunti 28. Uudet perinteet.
Mikä on perinne, jonka aloitit ystävien kanssa? Aloitin kuukausittaisen peliillan, siitä on tullut suosikkiaikamme yhdessä. Kuulostaa hauskalta. Mitä pelejä pelaat? Nautimme lautapeleistä ja videopeleistä. Jokainen tuo suosikkinsa. Onko sinulla suosikkipeli? Rakastan koodinimien soittamista. Se on erittäin strateginen ja jännittävä. Olen kuullut siitä. Miten valitset pelit? Äänestämme joka kuukausi siitä, mitä pelejä pelataan. Se pitää sen tuoreena ja kiinnostavana. Se on hieno idea. Oletko kerännyt monia ystäviä? Oppitunti 29. Matkatyylit. Mitä kysymystä kysyt oppiaksesi jonkun matkatyylistä? Kysyn usein, millainen on ihanteellinen lomasi? Tämä kysymys paljastaa paljon. Mitä opit heidän vastauksistaan? Selvitän, pitävätkö he mieluummin seikkailusta vai rentoutumisesta. Mielenkiintoista. Pidän itsekin seikkailunhaluisista matkoista. Minäkin, mutta arvostan myös hiljaista rantapäivää joskus. Tasapaino seikkailun ja levon välillä on täydellinen. Nimenomaan. Entä pakkaaminen? Miten valmistaudut? Teen perusteellisen luettelon varmistaakseni, että mitään ei unohdeta. Oppitunti 30. Päivittäiset energiatottumukset. Mikä on pieni tapa, joka pitää energiasi tasaisena läpi päivän? Aloitan päiväni lasillisella vettä. Nesteytys on elintärkeää. Onko sinulla aamurutiinia? Kyllä, teen myös lyhyen joogaistunnon. Se herättää minut. Venyttely on välttämätöntä hyvän alun kannalta. Ehdottomasti. Se pitää kehoni joustavana ja mieleni puhtaana. Pitäisi kokeilla tuota. Mitä syöt aamiaiseksi? Pidän parempana kaurahiutaleita hedelmillä. Se antaa kestävää energiaa. Kuulostaa terveeltä. Välitän usein aamiaisen. Oppitunti 31. Muutoksen paikkojen tarkistaminen. Mikä on paikka, johon haluaisit palata nähdäksesi? Mikä on muuttunut? Haluaisin palata vanhaan kouluuni. Siinä on monia muistoja. Kuulostaa mielenkiintoiselta. Mitä toivot näkeväsi siellä? Haluan nähdä, onko leikkipaikka edelleen sama. Vietin siellä monta tuntia. Leikkikentät ovat erityisiä paikkoja. Heillä on lapsuuden ilo. Nimenomaan. Mietin myös, ovatko ihailemani opettajat edelleen siellä. Olisi mukavaa olla yhteydessä heihin uudelleen. Ne muokkasivat oppimistamme. Kyllä, niillä on pysyvä vaikutus. Oletko ajatellut paikkaa? Haluaisin palata kaupunkiin, jossa opiskelin. Oppitunti 32. Oppimisen edistymisen juhliminen. Mikä on pieni tapa juhlia uuden oppimista? Hemmottelen itseäni jälkiruualla kurssin suorittamisen jälkeen. Se on ihana tapa palkita itseäsi. Millainen jälkiruoka? Nautin suklaakakusta. Se saa minut tuntemaan itseni erityiseksi. Ostan usein uuden kirjan palkkiona. Se auttaa minua jatkamaan oppimista. Se on loistava valinta.
Kirjat voivat tuoda uusia ideoita. Kyllä tuntuu hyvältä juhlia edistystä vaikka kuinka pieni. Ehdottomasti. Saavutusten tunnustaminen pitää meidät motivoituneina. Olen samaa mieltä. Oppimisen juhliminen luo jännitystä seuraavaan haasteeseen. Oppitunti 33. Selviytyminen muutoksesta. Mikä on kysymys, jonka kysyt oppiaksesi, kuinka joku selviytyy muutoksesta? Kysyn usein. Mitä strategioita käytät sopeutuaksesi uusiin tilanteisiin? Se on harkittu kysymys. Miten ihmiset yleensä reagoivat? Monet jakavat tekniikoita, kuten päiväkirjan kirjoittamista tai tuen hakemista. Kirjoittaminen voi olla hyvinkin terapeuttista. Onko sinulla henkilökohtainen strategia? Kyllä, haluan puhua siitä ystävien kanssa. Se auttaa selventämään ajatuksiani. Teen samoin. Jos joku kuuntelee, on merkitystä. Ehdottomasti. Muutoksesta puhuminen voi vähentää ahdistusta. Jokaisella ihmisellä on tapansa selviytyä. On mielenkiintoista oppia. Oppitunti 34. Nuoremman itsensä opettaminen. Mikä on kysymys, jonka kysyt oppiaksesi, mitä joku opittaisi nuoremmalle versiolle itsestään? Kysyn yleensä, mitä neuvoja antaisit nuoremmalle itsellesi? Se on syvällinen kysymys. Se paljastaa arvokkaita elämän oppitunteja. Kyllä, ihmiset jakavat usein katumuksensa ja oivalluksensa. Oletko miettinyt, mitä sanoisit nuoremmalle itsellesi? Sanoisin itselleni, että omaksuisin riskit enkä pelkää epäonnistumista. Se on tärkeää. Riskien ottaminen voi johtaa kasvuun. Nimenomaan. Nuoria tulisi kannustaa tutkimaan mahdollisuuksia. Menneisyydestämme oppiminen luo parempaa tulevaisuutta. Oppitunti 35. Toivon ylläpitäminen. Mikä on pieni tapa, joka auttaa sinua ylläpitämään toivoa pitkien projektien aikana? Pidän säännöllisiä taukoja latautuakseni ja pohtiakseni. Tämä on fiksu lähestymistapa. Kuinka tauot auttavat sinua? Niiden avulla voin puhdistaa mieleni ja palauttaa keskittymisen. Tykkään visualisoida projektin lopputavoitteen. Visualisointi voi olla tehokasta. Se pitää motivaationi elossa. Kyllä, menestyksen kuvitteleminen auttaa meitä selviytymään haasteista. Ehdottomasti. Toivo on välttämätöntä esteiden voittamisessa. Olen samaa mieltä. Jokainen pieni askel kohti tavoitettamme on tärkeä.